mehän oltiin tässä ja te olette nyt uskoakseni hyvin jo tutustuneet noihin perusvariantin tuloksiin. Me katsottiin niitä tuossa äsken yhdessä itse asiassa niiden performanssikuvaajien avulla. Ja teillä todennäköisesti nyt se kakkosvarianttikin on siellä jo ajanut itsensä läpi. Ja mitä siinä kakkosvariantissa nyt tehtiin? Eli siinä lisättiin näitä rastereita, eli näitä featureita. Ja se näkyy sieltä SPP-tiedostosta, eli sinne on nyt ilmestynyt kaksi uutta rasteritasoa. Sinne on ilmestynyt ne uhanalaiset lajit, niiden sijaintitiedot, ja sitten sinne on näiden hirvieläinten tietoja. Eli siellä on metsäkaurista ja valkohäntäpeuraa ja näin, niin niiden tiedot, ja tietysti hirvi, niin on lisätty ikään kuin nyt siihen analyysiin. Ja nyt seuraavat tehtävät, annan teille taas aikaa tehdä tätä itsenäisesti, niin verratkaa nyt näitä, sekä näitä input-tiedostoja että niitä output-tiedostoja noiden kahden ekan variantin välillä, ja laittakaa se kolmos variantti nyt ajoon. Voitte laittaa sen vaikka heti ajoon sen kolmosen ja sitten ruveta tutkailemaan noita ykkösen ja kakkosen inputtien ja outputtien eroja. Okei, eli tässä näkyy nyt mulla tämä kolmosvariantin tuloskartta. Ja nyt tutkaillaan vähän sen sitä interaktiivista plotti-ikkunaa, mutta ihan ekaksi mä haluan näyttää teille tämän. Eli jos tämä oli se kakkosvariantin tuloskartta, niin tämä on se kolmosvariantin tuloskartta, niin onpa ihan erinäköinen. Eli se mitä äsken tehtiin tai tuli muutoksia tuohon varianttiin, niin vaikutti tosi, tosi paljon. Ja mä oon piirtänyt tänne näitä interaktiivisia plotteja, nyt näitä performanssikuvaajia tämän kolmosvariantin tulosten osalta. Ja nämä on hyvin erinäköiset kuin ne, mitä äsken katsottiin. Me katsottiin äsken niitä ykkösvariantin performansseja yhdessä. Ja sitten olette toivottavasti itse piirrellyt sen kakkosvariantin osalta näitä samoja käyriä sinne. Ja mä oon nyt ryhmitellyt nämä, että tässä ekassa paneelissa näkyy ne metsärasterit. Sitten täällä toisessa paneelissa niin sinisellä näkyy nyt suot. Tuolla näkyy itse asiassa vaaleansinisellä ne suot ja sitten nämä tummansiniset kosteikot. Sitten tässä samassa paneelissa on punaisella perinnebiotoopit ja sitten tämä maatalousmaa on tämmöinen oranssi. Ja sitten täällä on nyt, kun tähän on nyt lisätty uhanalaiset lajit, niin ne näkyy tämmöisellä tummanpunaisella käyrällä tässä. Ja sitten nuo hirvieläinten esiintymisalueet niin näkyy sitten tämmöisellä vähän hirven värisellä käyrällä tässä. Nyt tässähän pystyy piirtämään näitä kurveja niin kuin eri lailla määriteltynä. Eli täältä pystyisi, niin Global Solution tarkoittaa nyt niin kuin yhteenvetotuloksia. Eli tuo minimum-käyrä tarkoittaisi nyt pienin, niin kuin tavallaan se rasteritaso, joka pärjää huonoiten tässä analyysissä, mikä piirretään myös tuonne noiden output-välilehtien sinne performanssikuvaan, sinne piirretään myös se käyrä. Ja sitten myös keskiarvoinen ja painotettu keskiarvoinen performanssi voidaan täältä piirtää. Sitten samaten voidaan piirtää näkyviin niin kuin se rasteritaso, performanssi, joka ikään kuin pärjää parhaiten tässä analyysissä. Ja sitten tämä SA Extinction Risk, kokeillaan, mitä tässä tapahtuu. Mä en ole itse asiassa varmaan ikinä piirtänyt tätä. Joo. Mitenkäs mä saan sen nyt tonne? Kun tässä se toimii sillä lailla näiden yksittäisten rasteritasojen kanssa, että ne valitaan tästä ja sitten painetaan tuonne add, mutta menisikö tämä, jos mulla on toi valittuna ja sitten täällä, että neloseen lisätään jotain ja paina add. Ahaa, no niin,
Sinne tuli käyrä. Joo. Eli tämähän nyt tarkoittaa sitä, että tämä on siihen lajien ja pinta-alan, lajimäärien pinta-alan väliseen suhteeseen liittyvä sukupuuttoriski, todennäköisyys. Mä en tiedä, onko se probability vai onko se likelihood vai mikä se niin kuin täsmällinen termi on. Mutta tämä lasketaan nyt noiden rasteriaineistojen pohjalta. Siihen kontribuoi kaikki nuo rasteriaineistot. Ja tässä nähdään, että täällä priorisaatioalussa, kun meillä on koko maisema niin kuin mukana, mitään ei ole vielä poistettu, niin tämä sukupuuttoriski on nolla. Ja sitten täällä priorisaation lopussa, kun lähestytään, niin kuin, että kaikki maisema on poistettu, hyvin vähän soluja on enää jäljellä siinä maisemassa, niin sitten tämä sukupuuttoriski alkaa niin kuin nousta todella voimakkaasti. Eli tämä on nyt vaan niin kuin semmoinen matemaattinen yhtälö, joka kuvaa sitä, että kuinka paljon niin kuin se maiseman kutistuminen priorisaation myötä vaikuttaa kuvitteellisten lajien elinolosuhteiden tai niin kuin populaatioiden jatkuvuuteen tai semmoiseen. Jotta tätä voisi niin kuin suoraan tulkita, niin mun mielestä meidän pitäisi laskea tämä lajiaineistojen pohjalta. Eli meillä pitäisi olla niin kuin niitä species distributioneita tässä niin kuin rasteriaineistona sisänä tässä analyysissä. Ja laskea sitten niiden pohjalta tämä sukupuuttoriski, jolloin me voitaisiin suoraan kääntää se tai tulkita se niin kuin populaatioiden sukupuuttoriskinä. Ja se olisi meille hirveän hyödyllistä, jos me ajettaisiin tämä analyysi nyt esimerkiksi sillä ajatuksella, että me tutkitaan uhanalaisia lajeja, niiden levinneisyyksiä ja missä niitä pitäisi suojella, jotta me pystyttäisiin ylläpitämään joku suotuisa suojelutaso. Ja sitten me voitaisiin määritellä sille suotuisalle suojelutasolle joku niin kuin siedettävä sukupuuttoriskiarvo. Eli kuinka paljon maksimissaan voidaan ajatella, että niistä populaatioista voidaan antaa niin sanotusti tuhoutua. Niin silloin me voitaisiin niin kuin määritellä, että me tavoitellaan niin kuin esimerkiksi vaikka, että puolet niistä populaatioista säilyy siinä maisemassa niin kuin yli niiden kaikkien analyysissä mukana olevien lajien. Ja silloin me voitaisiin vetää tästä 0,5 kohdasta viiva tänne. Oho, ups. Tänne käyrälle. No niin, tämä olikin nyt kätevä. Onneksi se meni kakkosnäppäimistä näköjään takaisin. Eli siis sanon uudestaan, eli jos me haluttaisiin, että puolet niistä populaatioista vähintään säilyy, niin me voitaisiin vetää tästä 0,5 kohdasta suora viiva tänne käyrälle ja sitten katsoa, että missä kohtaa niin kuin sitä maiseman pinta-alaa, joka nyt tässä on tietysti osuutena kuvattu, niin se niin kuin meidän toleranssiraja sijaitsee. No aika kauheata on kyllä ajatella, että uhanalaisten lajien kohdalla vaan niin kuin puolet niistä populaatioista säilytettäisiin, että ehkä se oikea niin kuin toleranssiraja olisi paljon alhaisempi, että voidaan sallia vaikka niin kuin, että 10%, niin silloin se viiva vetäisi tästä 0,1 kohdasta tänne. Ja nythän tämä piste tällä janalla niin tarkoittaa jotakin, niin kuin läpileikkausta siinä zoneissa priorisaatiossa myös. Eli kun me tiedetään, että paljonko meillä täytyy olla sitä maisemaa jäljellä tämän jonkun tietyn targetin suhteen, niin me voidaan ottaa tämä fraction of landscape-luku ja ikään kuin hakea siitä priorisaation sitä, kun se tekee niitä iteraatioita näin, ja joka iteraation jälkeen on joku tietty osuus siitä maisemasta jäljellä, niin vetää siihen kohtaan niin kuin viiva ja imasta ulos se tuloskartta, joka kuvaa sitä niin kuin suojelutilannetta, koska meillä on se osuustieto sisällä siellä paikkatietoaineistossa. Eli tämä fraction of landscape-luku
näissä performanssikuvaajissa, niin se vastaa täällä tuloskartoissa, tässä on nyt se ykkösvariantin tuloskartta, niin näiden solujen sisällä olevaa lukuarvoa. Mä oon ehkä selittänyt tämän tosi monta kertaa sekä siellä videoluennoissa että siellä ykkösdemossa, mutta sanon sen yhä tässä. Eli täällä, kun voidaan tällä infopainikkeella niin tunnistaa täältä näitä arvoja, niin esimerkiksi täällä tuossa rank-kartassa, niin tuon kyseisen tuommoisen hyvin mustan solun arvo on 0,06 suurin piirtein pyöristettynä, niin tämä luku voidaan sijoittaa tälle janalle, Fraction of Landscape, mutta huom, kääntäen, koska kun Zonation lähtee täällä liikkeellä niin kuin täydestä maisemasta, niin täällä ränkkikartassa, niin ne pienet arvot tarkoittaa, siis pienet arvot vastaa sitä, että ollaan aika lähellä sitä alkupistettä sitä priorisaatiosta. Eli tässä oli tämä matemaattinen asia, mikä piti osata päässä pyöräyttää, kun vertaa näitä rankmappeja ja sitten niitä performanssikuvaajia. No niin, mulla tuli nyt ehkä vähän pitkällinen ja monipolvinen selitys tuohon kysymykseen, joka oli erinomainen ja hyvä, ja opin itsekin tässä uutta samalla, kun ääneen ajattelin tätä, että miten tämä homma oikein menee. Mutta tämä olikin ihan hyvä, että tuli niitä Global Solution juttuja katsottua. Voidaan tästä nyt vaikka ihan huvin vuoksi piirtää samointeen tuo minimi käyrä. Ja nyt jos mä villisti veikkaan, että mitä käyrää sen pitäisi vastata, niin sen pitäisi olla joku näistä, jotka menee aika tällä lailla suoraviivaisesti. Ja näinhän se onkin. Eli se feature, joka tässä kolmosvariantin priorisaatiossa pärjää huonoiten, niin minusta näyttäisi olevan tämä agricultural, ei itse asiassa, koska tämä alkaakin aika täältä läheltä tätä priorisaatio alkoi, niin se on kyllä joku näistä metsätasoista. Ja sitten jos me etsitään se, että mikä on se feature, joka pärjää parhaiten, eli tämä maksimum, niin mä veikkaan, että se on tuo suot tuolta. Ja niinhän se onkin, eli se seurailee hyvin kauniisti tuota. Eli näiden Global Solution käyrien avulla niin kuin voi ikään kuin itselleen vähän niin kuin avata taas lisää sitä priorisaation tulosten tulkintaa. Hyvä. Mäpäs suljen tämän. Ja sitten meillä on tässä tämä hyvin jännittävä kolmosvariantin tuloskartta. Ja nyt meidän pitäisi mennä sen pureskeluun sitten seuraavaksi. Ja te olette tehneet nämä kaksi tehtävää. Ja mitä tuossa kolmosvariantissa nyt tapahtuu, mä tässä yhteisesti selitän. Eli nyt tässä kolmosvariantissa, niin näille, tässä on ihan samat lähtöaineistotasot, samat rasteritasot mukana kuin tuossa kakkosessa, mutta nyt on annettu niitä painoarvoja näille. Ja kun aiemmin joka rasteritasolla oli painoarvo 1, niin nyt täällä on annettu metsätasoille painoarvoja 0,5 ja sitten soille 2, kosteikoille 2, perinnebiotoopeille 3, maatalousmaa oli painoarvolla 1 ja sitten tällä uhanalaisilla lajeilla onkin painoarvo 17 ja sitten hirvieläimillä painoarvo 13. Ja itse asiassa äsken tuossa, kun katsottiin niitä interaktiivisia plotteja, niin tämähän vähän niin kuin näkyi jo niistä, että nyt niitä painoarvoja oli muutettu. Eli kun aiemmin ne metsäkäyrät meni sillai kauniisti, positiivisesti, kaarevasti, nythän ne meni aika lailla laskevina suorina, niin se johtuu siitä, että niille oli nyt
määritelty pienempi painoarvo kuin täällä edellisessä analyysissä. Suot oli yhä arvossaan, perinnebiotoopit oli yhä arvossaan. No sitten siellä oli aikamoinen kurvi niiden uhanalaisten lajien kohdalla. Ja no okei, se johtuu siitä, että niitä on myös vähän siellä maisemassa, siis niiden levinneisyys on rajattu, joka lisää niiden arvoa priorisaatiossa, mutta niille on annettu myös hirveän iso painoarvo täällä analyysissä, jolloin se analyysi priorisoi niitä soluja, joissa on uhanalaisten lajien aineistoa. Samoin niiden hirvieläinten sijainnit siellä korostui voimakkaasti. Ja nyt tämä selittää, mä myös menen tänne Cookissin puolelle. Mäpä näytän ensin sitä. Siis tämä selittää nyt, kun täällä on tämmöisiä niinku ryynejä, siis tämmöisiä pieniä pylpyröitä täällä, jotka on niinku siellä top-fraktiossa, eli on tällä punaisella värillä merkitty. Niin näiden olemassaolo selittyy nyt sillä, kun katsotaan täällä Cookississa näitä uhanalaisten lajien esiintymätietoja, jotka näkyy nyt näinä punaisina pisteinä, niin nehän on niitä. Elikkä nämä uharilajien keskittymät nyt heijastuu tänne Sonessonin tuloskarttaan. Elikkä sille datalle on annettu tosi kova painoarvo, jolloin ne niin kuin hyvin systemaattisesti menee tonne top-fraktioon tässä priorisaatiossa. Ja sitten niillä hirvieläimillä oli myös aika kova se painoarvo. No niille on tehty sitten tällainen, tämä on nyt sitä distribution smoothingia niin kuin itsessään, eli niille on tehty tällainen smoothattu tämä levinneisyysmallinnus. Ja nämä näkyy myös nämä näiden alueet täällä, eli ne on sitten tässä aika lähellä top-fraktio tässä keltaisella vyöhykkeellä selkeästi niin kuin erottuu ne alueet, jotka on hirvieläinten suosiossa. Eli nyt tämä kolmos variantti, joka me ollaan ajettu, niin tämä nyt voimakkaasti korostaa näitä lajiesiintymiä siinä suojeluarvon mallissaan. Eli noilla painoarvoilla oikeasti on tosi iso merkitys tuohon priorisaatiotulokseen. Ja nyt tässä on niin kuin ehkä vedetty nämä painoarvot aika lailla niin kuin överisti, mutta onhan siinä taustalla joku ajatus ollut. Ja koska ne painoarvot vaikuttaa niin merkittävästi siihen lopputulokseen, niin siihen on muutamia perusperiaatteita, miten niitä painoja pitäisi asettaa. Eli niiden painoarvojen avulla voidaan niin kuin nyt sitä suojeluarvomallia jalostaa nyt luonnonsuojelullisen perustein, eli niiden avulla voidaan niin kuin sitä uhanalaisuusstatusta, siihen liittyvää tietoa tuoda mukaan siihen analyysiin. Jos siellä on endeemisiä lajeja, niin niiden levinneisyyksille voidaan antaa niin kuin korkea painoarvo. Samaten ihan siis semmoinen datan laatuun liittyvä seikka voidaan ottaa huomioon näiden painoarvojen kautta, eli jos siellä on parempi laatusta dataa, niin sille voidaan antaa korkeampi painoarvo kuin sitten vähän semmoiselle heikompilaatuiselle aineistolle. Eli kun se datan laatu on aina Sonesson analyysissä ongelma, niin sitä pystyy pikkusen hallitsemaan näiden painotusten avulla. Sitten samaten niin kuin taloudellinen arvo, niin sitä voidaan painottaa näiden kautta. Eli se, että onko niin kuin sen suojeluarvomallin niin kuin perusteella järkevää niin kuin painottaa semmoisia ekonomisesti tärkeitä alueita vai ei, niin se sitten ratkaistaan sille, että annetaanko sille painoarvolle negatiivinen etumerkki vai positiivinen. Eli esimerkiksi jos meillä olisi ne turvetuotantoalueet nyt mukana siellä, niin me annettaisiin niille negatiivinen painoarvo tässä analyysissä, koska me haluttaisiin niin kuin luonnonsuojelullisessa mielessä olla korostamatta niitä tässä priorisaation lopputuloksessa. Ja samaten sitten tämmöisiä niin kuin muita sosiaalisia tekijöitä, niin kuin ihmisten preferenssejä, niin jos niistä on jotain paikkatietoaineistoa, mitä me voidaan käyttää, niin se voidaan tuoda tähän Sonesson priorisaation mukaisesti, sille voidaan antaa niin kuin painotus, painoarvo tässä analyysissä.
Mutta nyt tärkeä asia on muistaa, että harvinaisuus itsessään ei ole syy tai peruste antaa korkeata painoarvoa jollekin tietylle aineistolle, koska Zonation painottaa harvinaisuutta oletusarvoisesti, niin kuin ollaan nähty noiden performanssikuvaajien kautta. Eli ne suot on harvinaisia, niin ne niin kuin korostuu siinä priorisaatiossa jo ilman niin kuin isoa painoarvoakin, sama niiden perinnebiotooppien kohdalla. Et sitten pitää, jos niille harvinaisille maisema-elementeille haluaa antaa jonkun korkean painotuksen, niin se pitää perustella jotain muuta kautta kuin se harvinaisuuden kautta. Eli esimerkiksi niin kuin perinnebiotooppien kohdalla se korkea painotus voisi tulla vaikka uhanalaisen lajiston kautta, koska perinnebiotoopit on hirveän tärkeitä uhanalaisen lajiston habitaatteja. Tai sitten soitten kohdalla, niin se voi olla myös niin kuin lajistollinen juttu, mutta se voi olla myös niin kuin joku virkistysarvo tai joku muu semmoinen hiilensidonta, joku sellainen niin kuin perusteltu syy sille painotukselle pitää aina miettiä, koska ne painot on niin tärkeitä näissä analyysissä. No sitten, nyt meillä on tosiaan vähän tämmöinen epätasapainoinen tässä meidän kolmosvariaatissa tämä painotus, eli niille metsätasoille oli annettu painot 0,5 ja sitten niille kosteikkotasoille 2 ja perinnebiotoopit oli saanut painoarvon 3 ja sitten maatalousmaa 1 ja näiden summa on 10. Ja sitten kun meillä on 2 tasoa niitä lajistorastereita, niin siellä oli painoarvot 17 ja 13 ja niiden yhteenlaskettu summa on 30. Ja nyt tämä tuntuu hirveän suurelta verrattuna tähän habitaattien painoarvoon. Eli tässä kokonaisuudessaan tässä kolmosvariantissa nyt, niin nämä painotusten summat ei ole balanssissa. Ja se on vähän huono asia, koska lähtökohtaisesti me haluttaisiin, että ne olisi balanssissa. Eli niin kuin habitaattitieto kontribuoisi siihen priorisaation lopputulokseen yhtä voimakkaasti kuin tuo lajistotieto. Ja mitä me voidaan nyt tehdä, niin me voidaan lähteä hakemaan tähän tämmöistä balanssoitua ratkaisua, eli lähdetään siitä, että habitaattitasojen painoarvojen summa olisi 10 ja myös noiden lajitasojen painoarvo olisi 10. Eli nyt meidän pitää vähän sen tehdä laskelmia, ja me tehtiin jo arvovalinta, eli me valittiin, että me halutaan, että tämä on balanssoitu tämä lähtökohta. Habitaattien kohdalla tilanne on ihan ok, eli siellä nyt metsätasojen painojen summa on yhteensä 2. No se on ihan ok, metsiä siellä on aika paljon siellä maisemassa ja ne nyt, no nämä oli nyt varmaan niin kuin aika pitkälti kuitenkin niin kuin metsätalouskäytössä olevia metsiä, että me ei ehkä haluta niin kuin niitä sillä lailla tässä suojelullisesti korostaa liikaa. Nuo kosteikkoalueet, kosteikot on niin kuin globaalistikin uhanalaisia ja ovat tärkeitä elinympäristöjä uhanalaisille lajille. Niiden yhteenlaskettu painoarvo on tässä 4. Ja samoin noiden maatalousympäristöjen yhteenlaskettu painoarvo on 4, mutta siellä perinnebiotoopeille on annettu huomattavasti enemmän painoa kuin niille muille maatalousympäristöille. Eli tämä näyttää tämä habitaattiosasto, niin kuin, että tämä on ihan ok. Mutta nyt jotain pitää tehdä tuolle lajipuolelle, eli siellä täytyy selkeästi niin kuin pienentää noita painoarvoja ja sitten löytää semmoinen balanssi noiden uhanalaisten lajien ja noiden hirvieläinten, eli kervideen tason välillä. Ja nyt yksi vaihtoehto olisi se, että annettaisiin uhanalaisille lajeille painoarvo 7 ja hirvieläimille painoarvo 3. Ja tämä voisi olla jotain muutakin. Siellä voisi olla 5 ja 5, tai siellä voisi olla 8 ja 2, tai ehkä siellä voisi olla jopa 9 ja 1. Se on taas niin kuin arvovalinta, että kuinka voimakkaasti haluaa painottaa niitä uhanalaisia lajeja tässä ratkaisussa suhteessa niihin hirvieläimiin ja suhteessa noihin habitaattitasoihin. Mutta tämä on yksi vaihtoehto. Ja teidän ei ole pakko käyttää tätä,
vaan te voitte valita jotkut omat luvut tuonne uhanalaisten lajien aineistotason painoksi ja hirvieläinten aineistotason painoksi, kunhan niiden summa on tämä 10. Mutta nyt teidän seuraava tehtävä olisi se, että te ajaisitte, te muokkaisitte tätä kolmosvarianttia sillä lailla, niin kuin viime demossa me muokattiin olemassa olevaa varianttia, tekisitte nyt ihan samalla lailla tuohon kolmosvarianttiin näille painoarvoille sen muutoksen, että ne lajirasterit on tasapainoisesti painotetut suhteessa niihin habitaattirastereihin. Ja sitten ajakaa tämä kolmosvariantti uudestaan.